Tänään me tutustumme Viurilan Golf Country Clubiin. Petterin kanssa pääsemme jo lyömään hieman pidempiä lyöntejä. Ja lisäksi Mika kertoo meille lisää vesisäännöistä. Mutta nyt menemme Viurilan Golf Country Clubille. Se sijaitsee Salossa, Viurilan ja Vuorentaan kartanoiden mailla. Kansainväliset mitat täyttävä 18-reikäinen golfkenttä on valmistunut vuonna 1990 ja sen on suunnitellut golfratoihin erikoistunut arkkitehti Kosti Kuronen. Vieraaksi tälle kentälle saapuu mediapersona Aleksi Valavuori ja me pelaamme Sunningdalea. Sitten on Sunningdale-pelimuoto, joka on reikäpeliä, jossa pelataan siten, että tasoituksia ei käytetä, vaan kun toinen pelaaja tai pelaajapari on 2 reikää tai enemmän häviöllä, niin saa aina väylälle 1 lyönnin tasoitusta. Ei tarvitse muistaa, millä väylällä saa tasoituksia, millä ei ja kuinka paljon se tasoitusero oikeasti olisi. Ja sitten, että se peli jatkuisi mahdollisimman pitkään, että tultaisiin klubille saakka tai toiseksi viimeiselle väylälle mahdollisimman useasti. Eli yksinkertainen väylä lyödään täältä ylhäältä alaspäin, päästään hyvinkin tänne punkkereiden yli keskelle väylää. Kannattaa varoa auttia oikealla. Ja varsinkin siellä on padelkenttä ja autoja parkissa, niin ei tarvitse mun tehdä mitään ilmoituksia. Kun lyö keskelle väylää, niin se on hyvin helppo lyödä tänne lähestyminen. Jos lippu on keskellä greeniin, niin se on vähän sillä niin kuin alhaalla sit vielä, että se melkein menee siihen reijän viereen. Eli se on vähän niin kuin kupera se. Joo, se on vähän kupera. Joo. Aika selkeä, ei helppo takanakin vaan niin siis autti, ettei kannata kylkkäriä vetää tuosta. No kylkkäri ei kannata vetää. Joo. Mutta onhan aika selkeä birdie-väylä kyllä, kun tohon pallo ja sitten birdie sisään. No, katsotaan miten toteutetaan. Niin, onko me mullakin muuten käytössä? Ei oo. Ei oo mullakaan? Okei, mä olisin pannut missä padekoppi on? Se on jossain tää. Mä olisin lyönyt eka siinä lahjattomia lasikoppia sitten se kovaa ei oo mullakaan. Okei. Ei mitään, lähdetään vetämään. Se on hyvä. Se on hyvin siellä keskellä. Aleksi halusi tehdä pienen vedon. Sehän oli 10 veto. Mutta onko se 10 kiloa vai vaan 10, se selviää myöhemmin. Mutta avaukset ovat sillä lailla, että minulla on aika hyvällä mallilla ja Aleksikin ihan ok, vaan hieman lyhyempi. Se on se kylkkäri, mutta se juoksee aika hyvin. Lopputulos niinku on, se on erinomainen. Joo. Ei ole huono. Paska lyönti, mutta hyvä lopputulos. Ja minä saan nostettua greenille. 20 metriä. Jos saada pomppaa se just tohon ennen greeniä. Aika hyvä. Joo, ei se ihan paskaa. Ei, se oli hyvä. Erittäin se oli hyvä lyönti. Ja tästä lähtee päivän ensimmäinen birdie-putti. Aika kaukaa. Valmista tuli. Tässä on vielä tasoitusmahdollisuus. Ihan hyvä on. Ei ihan riitä. Oliko bogey? Se oli bogey, joo. Sulle paari, mulle bogey. Yes. Ihan hyvä startti. Hei. Oli ihan. Ei ollut mitään huonoa golfia. Ei, ja mä oon bogi aina ihan tyytyväinen näillä pelimäärin nyt. Joo, bogi paari, kun pysyy peli siinä, niin se on hyvä. Se on ihan golfi. Eli vuorossa on meidän toinen par kolmosista etuisilla, helpompi niistä, lyhyempi. Kyseessä on meillä on aika lyhyet par kolmoset, eli tässä on nyt 120 par kolmonen, muuta ihmeellistä joku toi oja tuossa välissä. Oja välissä, että ei kannata lyödä sinne. Ja sitten etupunkkeri on aika syvä, eli kun lyö suoraan greenille, tämmönen pokimieskin siihen aina välillä pystyy. Ja näköjään takarena nousee vähän ylös kivasti tuosta greenistä, että ei ole niin hirveä vaara viedä vetää pitkäksi ainakaan. Joo. Oikein hyvä. Mieluummin vähän pitkä kuin lyhyt. Niin, se tulee, jos saat spinniä vielä, niin sehän tulee hyvin alas. Mulla on se backspinni tosi hyvä. Tämä bunkkeri on meillä jo poistettu aikaa sitten. Kiitos siitä. All right. Lähdetään lyömään. Taisi jäädä mulle. Sulla on onnesta. 102. Kiskasinpa vasuriin. Vasuri, eikä siellä peleille jää sinne. Jää. Ja se on varmaan toisesta tiiboksi. Tähän lyöntiongelmaan Petteriltä ohjelmassa myöhemmin tulee neuvoja. Aika lähellä on tuo valkoista tiiboksi. No nyt sulla on iskupaikka. Nyt on. Nyt on greenin tilaa. Paljon. Ei maku 30 metriä sivusta. Aika hyvä, jos riittää pito, riittää se. Se on hyvä. Ei just jäi. Ei, kato, se jäi just siihen bunu. Just jäi siihen. Pahasti etureunaa vastaan. Ihan hyvä osuma, mutta väärä mailla. Oman arkkivirheen seurauksena on aika lailla vasemmalla ja ikävä kyllä Aleksi aika hankalassa paikassa. Minun sippini onnistuu aika hyvin.
vähän lyhyt. Ja Aleksin hiekkalyönti on erinomainen. Ihan hyvä. Joo, kyllä mä tohon aina tyytyväinen, kun pääsee bunkkerista ulos. Molemmilla on paariputit. Minun putti menee hieman vasemmalle. Aleksilla on mahdollisuus ottaa vielä reikä omiin nimiinsä, Aiku se on ujo. mutta jättää ujoksi. Se meni iveniin. Se meni iveniin. Haluatko pelaa loppuun? No ei mun tarvi. No. Even Steve. Saat yhden. Joo, vuorossa on kentän vaikein väylä, par 4, pituutta 377 ja tuosta veden yli keltaisesta tiipoksesta pisimmästä kohtaa, missä on noin tolpat, niin sieltä on 172 yli siitä, eli lyhyen lyöntiin se ei kannattaa kiertää. Eikä vaikeudet lopu oikeastaan siihen, siellä vielä ennen greeniä viettää tonne ojaan päin, jos on aika kapea, siellä on vielä bunkkereita tuolla puolella ja ehkä, no ei ehkä vaikein greeni, mutta 2 taso greeniä ja liukkaalla se on, jos on väärällä puolella alhaalta ja ylhäältä, niin muodostuu aika vaikeaksi puttaaminen. Ja haasteet on siis avauskin, niin täällä vaan niin autti tässä koko matkan tässä vieressä veden lisäksi. Kyllä siinä on niinku haasteita koko matkan. Par 4 vielä. Katsotaan miten äijien käy. Joo. Nyt vaatii 2 hyvää lyöntiä. Ja avaus on erinomainen. Mennään. Tässä olla hyvä. Mutta Aleksi ei sen sijaan Ja onnistu. taitaa kiertää keskelle vettä. Joo. Se meni ihan keskelle vettä. Joo, mä jatkan sieltä. Joo, ilman muuta. Joo. Avausten jälkeen Aleksi siis keskellä lampea, tulee siitä rannalle ja minä erinomaisissa asemissa keskellä väylää. Aleksin jatkolyöntikin päätyy veteen kylkkärinä. Nyt tulee vaikeuksia Valamuorelle tällä kertaa. Hirvittävä osuma. Sitten lähtee jo 5. lyönti, mutta se onnistuu. Aika hyvän näköinen osuma. Siihen eteen ja vähän jäi lyhyen. Joo, on hemmetin hyvä lyönti. Ja sitten lähdetään hakemaan pirkkoa. Ujoja oikealle. Mutta siitä paari sisään niin Reija voitto. Varsa. Hyvä paari tälle väylälle. Joo, HCP1 pitää paarista erittäin tyytyväinen. Helvetin hyvä paari. Se on, oliko tää 3. reikä nyt vai? Joo, oli. Eli seuraavaksi on kentän ensimmäinen par 5, lyhyehkö, keltaisilta 424, hyvin selkeä väylä, 1 oja tuolla noin puolen välin jälkeen, 150 jää greenille ojan kohdalla. Autti on oikealla, mutta vasemmalla on paljon tilaa. Avauksessa voi tulla, jos varmistelee autin, ettei vedä auttiin, niin voi tulla bunkkerit peliin. Kuinka pitkä tähän oja on? No sinne tulee kyllä saa olla aikamoinen moukari drive, että saa sinne asti. Mitä 260? Sitä voi. Joo. Tässä on vaan myötätuuli, niin Aleksi rupeaa vetää täysin, niin se on siellä ojassa. Ei mulle riitä, mutta sä et voi kyllä 8 lyödä, että sun pitää ottaa 9 tai pitchi. Mutta 2 on mahdollisuus päästä päälle. Yes. Niin sanottu reachable. Kyllä. Tällä reijällä Aleksi saa 1 eteen, koska on 2 down. Ja Aleksi palaa entisen driverikatastrofin jälkeen spooniin. Tää on hyvä maila, tästä tykkään. Avausten jälkeen tilanne aika tasan, Aleksi 190 ja minä 220. Se on hyvä. Vähän vasuris, mutta oikein hyvä. Joo, pitäis pelaa hyvin. Joo, ei mitään. Hieno. Minulle pehmeä kenttä tekee tepposet. Uppos. Valavuorelta lähtee birdie putti. Aja sinne nyt se pallo! Puoli lähellä. Ja 2 metriä pitkäksi. Minulla taas on tässä paariputti. Ei uppoa, Ei siellä päinkään. mutta vogi on annettu. Aleksilla on vielä voittoputti, Ei ihan. mutta tämäkin riittää, koska hänellä oli 1 eteen Vogi. Sunningdalein mukaan. Jees, mutta sait yhden kiinni. One down enää. Eli vuorossa on par 4, keskipitkä 344. Tuolta katajeen yli lyö, niin se on noin 200 metriä, mutta jos lyö liikaa oikealta sieltä yli, niin siellä vaan niin oja. Muita ihmeellisiä tuossa ei ole. Niin Eli toi oja jatkuu tonne. tilaa on aika paljon, jos nyt ihan johonkin duffin lyö, niin saa tuohon ojaa tähän edessä olevaakin, mutta se nyt ei ole vaara. Edessä on sitten yksi oikeastaan meidän viurilla helpoimmista greeneistä, että siinä ei ole kovin paljon muotoa tuossa greenissä, että tulee vielä vastaan, missä on enemmän muotoakin sitten tässä matkan varrella. No niin, ei meitä haittaa yhtään toi helppo. Ei todella haittaa, ei. Tähän voitais painaa jompikumpi eka pörönyt sitten. Sitten tuuli yltyy kovaksi. Nyt tuuli kääntää kyllä Kääntää pusikkoa ihan kohti. pirusti. Joo. Se oli... Oho! Nyt lähti. Se on oikein. Minulta jäi draw puuttumaan ja päädyn aika hankalaan paikkaan ja yritän tietenkin sankarigolfia.
Ja senhän tietää, miten siinä käy. Se ei lähtenyt mihinkään. Lyödään vielä kerta. Tuntuu, että se osui ihan hyvin, se ei lähtenyt silti. Ilmeisesti tuli vähän mutaa väliin. Eikä tämä toinenkaan lyönti ole kovin häppöinen. Ja taas ojaa. Meni se 3 metriä seuraava kuoppa. Tästä ei tule mitään meikäläisellä. Ja Aleksi laittaa tästä omaa paariaan sisään. Ei aivan, poki annettu ja reijän voitto. Vuorossa on viurilla pisin par 3, eli 160 metrinen. Se on pokipelaajille, tämmöisille flupituuppareille jo aika pitkä par 3. Toki muilla kentillä on aika paljon tämän mittaisia. Ja jos haluaa varmistella, niin ennemmin sitten greenin vasemman puolelle toi kumpu jää useimmiten toimikaan ennen greenia, niin se jää jotenkin aina siihen lipun ja pallon väliin. Takana on bunkkeri, mutta aika harvoin lyödään tässä pitkäksi, että menisi sinne. 175 on sinne. Oikealle vähän kääntynyt. Jää lyhyeksi. Menee varmaan ne puiden luo itse asiassa. Jää lyhyeksi. Katsotaan. Joo. Siellä. Ihan väärä mailla. Nyt on aika hyvä näköinen lyönti nimittäin. Pikkasen lyhyt sekin. No ei oo. Ihan ei, ok. Aivan hemmetin hyvä. Avausten jälkeen minä olen greenillä ihan ok birdie paikassa ja Aleksi on vähän takana, kummun takana, mutta nostaa sieltä ihan kelpo chipi. Putti, paari putti, joka on hyvä. Aika hieno. Hieno toipuminen. Ei se ihan paska ole. Ei, se on siinä. Ei tarvitse putti. Minulla on birdie-putti. Käänny. Ja pitkäksi. Ihan piikki tuolla. Joo. Ja sitten on vielä paari paikka, mutta kun sitäkään ei laita sisään, niin reikä menee tasan. Valmis on. Joo. Meni tasa. Jako meni tääkin jo. Taas vuorossa par 5, hyvin selkeä, suoraan eteenpäin. Vähän on bunkkereita matkalla. Avauksessa oikealla puolella ottaa slicepalloja vastaan ja sitten jos oikein lähtee tuuttaamaan tonne drawn puolelle, niin siellä vaan niin sitten autti ja vähän puitakin tuossa. Toki pitkälyöntiselle menee ohi noista puista kyllä, mitä tuolta tonne. Greeni viettää sitten tonne niin kuin täältä pelisuunnasta katsoen oikealle ja siellä on pari bunkkeria sitten odottamassa pelaajia. Se ei näy lähestymisessä, mutta on kummun takana ennen greeniä on ensimmäinen bunkkeri siellä sitten. Onko ihan riski siis, jos tulee tänne oikealle alas, että se valuttaa sen? On siinä, varsinkin jos on spinniä valossa. Hyvä on. Joo, no avaukset lähtee täällä kyllä tosi hyvin. Ei ole mitään vikaa. Ei ole mitään. Toimii hyvin. Hyvin kääntää sen väylä. Joo, pikku draw. Joo. Avausten jälkeen minulla on pieni etu, Aleksi 200 ja minä 2,5. Jatkolyönnin Aleksi panee raudalla hienosti eteenpäin, minä lähden ahdehtimaan, yritän perille ja näin ja siinä käy. Valavuoren 3 lyönnin perinteinen taktiikka tuottaa tulosta. Aika hyvä. Se oli just semmonen, mitä mä kyllä nyt vaan hain, kun mä vaihoin ton maila. Erittäin hyvä. Olipa fiksu mailanvaihto kerrankin. Vähän voimaa pois ja rennompi lyönti. Minun 3. lyönti jää sen verran kauas lipusta, että vähintään 2 puttia tuosta tulee. Ja sitten tässä on vielä paari mahdollisuus. Tai sitten ei. No se on annettu. Se sisään, niin meet 1 up. Joo. Kuinka herra Valavuori kestää paineet? No siellä. Erinomaisesti. Hyvä. Joo, siellä hyvä paari. Siirryt johtoon. Thanks. Sitten takaisin Viurulan Golf ja Country Clubille, jossa Aleksi johtaa yhdellä lyönnillä. Toinen Viurilan pitkistä par 4, eli 380 metriä keltaisilta kaalla. Lisäksi siihen tuo pituutta lisää se, että greeni on tuonne ylämäkeen. Siellä ylämäkeen noin nousta jonkun matkaa. Paras tapa pelata on tuosta väylän vasempaa reunaa bunkkeria hipoen lyödä siitä. Silloin jää mahdollisuus lyödä greenille 2. Mutta jos on vähänkin lyhyempi lyöntinen, niin kannattaa tyytyä siihen, että poki on tulossa. Greenikin on haastava.
sillä lailla, että kenttämestarilla on aina vaikeuksia löytää hyvää paikkaa. Joo, kyllä mä lähden ainakin bogia pelaamaan. Tää on sen verran haastavan näköinen. 3. Niin. Hei, lähet. Lähet. Minä lyön avaukseksi perinteisen pikkudrooni. Ai, kun Nousu ylös, mutta ei mitään hätää, se on ihan pelissä. Mutta niin, eikä toi vaikuta siihen. Niin, sulle 3 lyönnin niin. perille meno muutenkin. Juuri näin. Se on vasta tuuli ja vähän ylämäkeä, niin kumpikaan ei ole kovin pitkällä. Aleksin jatkolyönti on ihan ok. Kuten myös minun. Käännä. Kyllä se tulee sieltä, mutta se ei ihan riitä perille asti. Ei varma, mutta jos se olisi näin märkä, niin se olisi ollut greenillä. Joo, se on jossain siinä Joo. vierityspaikoilla. Joo, se oli hemmetin hyvä lyönti. Aleksin 3. lyönti on hyvä. Texas Veg. Aika hyvä näköinen on. Ja päin. Ei huono. Ei, mutta kato. Sama, se hämää suakin. Joo, mä en nähnyt yhtään En mäkään nähnyt. En Voit tuon yhtään. loppumatkaa, se on ollut suora, mutta se kääntyy Mä olin ihan niin älyttömän. uunot, että mä en kattonut sitä sun ollenkaan. Joo. Tää loppumatka käänsi todella paljon. Joo. Nyt meillä on vielä haastava suunta täältäkin. Minulla lähtee vielä paari putti. Ja vähän pitkä. Kääntyy se, mutta... Kääntyi pirusti. Joo. Joo, se on valmis. Jees. Täällä tasoihin. Sillä tasoihin, joo. Lähelo. Ei, taakse meni. Peli on taas tasan. Vuorossa par 4, missä on vähän vettäkin pelissä. Nykyään lyödään itse asiassa täältä ylhäältä, nyt ollaan vanhalla lyöntipaikalla, mistä pelataan myöskin, varmaan taas syksyllä pelataankin täältä näin säästellään tiipoksia tuolla. Paras linja uudelta lyöntipaikalta on koivujen yli, jolloin pääsee tänne 100 lätkälle pitkällä lyönnillä ja lyhyemmällä lyönnillä 150. Vielä on sitten vesi tuolla ennen greeniä. Taas aika helppo Viurilan mittakaavassa greeni. Vähän pikkusen semmoista piilopreikkiä, mutta muuten helppo. Helpohko väylä. Jees. Katsotaan miten käy. 303 metrit ei ole pituudelle jo pilattu. Joo, se on aina mukava kuulla, että helpohko väylä, se tietää mitä tapahtuu. Helpohko väylä. Ja kova tuuli tuo haasteita molempien avaukseen. Tuuli työntää, mutta ihan varmaan. Tuli vähän Ihan siihen peleille. Vähän tuli pituutta seuraavaan lyöntiin. Turhan paljon. Tuo 150 tupsu tuossa kesken. Joo, siihen on sellainen 170. Joo. Aletaan se varovaisen 200 metriä. Niin. Ja sitten Aleksi vuoro täräyttää tuuleen. Ai, kopsa. Ei hätä, otti ties hyvän pomppu. Vieriin. Joo, menee niinku ladulle asti näin. Väylä osuma ja ihan kesken. Ei ihan ehkä väylälle, jäi just siihen reunaan. Joo, voi. Avausten jälkeen tilanne se, että Aleksi on siinä, mistä väylä alkaa ja minun tuulen painama on pikkasen vasemmalle. Vähän paksu ja lyhyt. Oli paksu ihan hyvä. Mut... Ihan hyvä. Niin. Ei tässä ole mitään hätää. Mulla on tosta satku about sinne lippuun. On tossa vähemmän, on varmaan Allekin. 80. Niin Minun lyönti jää vastatuulen takia jonkun verran lyhyeksi, mutta jää ihan kivalle paikalle greenin eteen. Se on aika hyvä veto. Ihan hyvä on. Ihan hyvän näköinen on. On tosi hyvän tuntun. Hieno. Itse kun jäi hihaa. Mutta kyllä se menee aika lähelle. Hyvin se tulee vielä sieltä. Joo. Vähän jäi hihaa, tunsi heti. Lähellä on. Vähän ujo. Linja oli ihan Joo, kohdalla. mutta rupee suju. Joo, linja oli aivan kohdalla. Oli, joo. Se on siellä etarikki. Ja tässä on vielä paari putti, jolla voitto tulee tästä reiästä, mutta ei. Kääntyy. Ai. Kääntyy paljon. Tuleeko puoli aika tasuria edes? Niin, se on nyt. Se on siinä ja siinä. On tää aika hyvät säänsit kyllä. Tää sen verran ylämäki. Se vähän kääntyy vasemmalle. Tää voi laittaa ihan rohkeasti. Kierroksella. Koko kierroksella. 360. Hei, tuolla on kiva tulla tasoihin. Näin on. Ai että. Puolimatkan Groveen tullaan tasatilanteessa ja nyt maistuu makkara. Käydäänpä nyt sitten vähän Talmassa, missä Petteri aloittaa sitten meille taas Me opetusta. laitetaan tää tikku. Täältä takaa se voi tähdätä. Tälleen. Tuut kattoo, että se osoittaa suunnilleen. Tää on ihan pikkusen vielä
tässä voit otat vielä kepin näin ja nostat sen pystyyn, niin sä näet mihin se osoittaa. Et tuu tähän näin ja sun pitäisi sanoa, että tämän linjassa katot, niin mun mielestä on vieläkin vähän vasemmalla. Nyt rupeaa varmaan olemaan aika lähellä. Eikö oo? Mä liityn nyt joukkoon. Aika Joo. hyvä. Noniin. Ja edelleen sit voi meillä olla vielä tämmönen tikku tässä toisena, että me opitaan heti alusta, koska semmoinen asia, mäkin joka on 40 vuotta pelannut, ja mä en ole läheskään niin pedantti kuin pitäisi kilpaurheilija olla, mutta valmentajana mä vaadin Joo. tätä, että sitten se pallon paikka, kun me asetetaan se toho, niin pallon paikka on tossa, ja tämmönen vetsilyönti vielä, niin kantapäistä katsotaan, koska siihen on sääret pultattu kiinni. Vaikka tuossa olla auki, niin nythän se näyttää, että se olisi takajalalla tuo pallo, jos tuolta edestä katsoo. Mutta kantapäihin nähdään se on edelleen pikkusen niin kuin tuossa keskiviiva tällä puolella. Tämähän vaikuttaa, että missä asennossa mulla. Nyt se näyttää, että se on etujalalla, varpaalla, mutta kantapäihin nähdään, niin se on samassa paikassa. Et toi, jos on vähän auki, niin se helpottaa, kun tässä ruvetaan ottaa jo vähän jalkaa mukaan. Ja sitten on niinku kysymys vaan, että kuinka pitkälle tämä viedään, mutta sama idea täältä. Joo. Keskivartalosta vedetään. Ja sisään. Ja nyt niinku huomasit, kun tämä kuvaa sitä pallon paikkaa, niin näetkö, mistä tuo divotti lähti? Se ei lähtenyt tältä puolelta, vaan kun se on tossa. Takaa. Tää on huono liike. Nyt me ruvetaan osua tonne. Kierrytään. Hieman noita eteenpäin. Ja annetaan vaan tuolta kiertyä isosti läpi. Anta pala. Ote on sama kuin noissa. Nyt me laitetaan Artulle tänne omaan harjoitukseen, kun sä halusit veden. Iso kierto. Ja alaspäin. Näin. Eikö osu aika makeasti? Joo, vähän vaan vielä suunta on niinku. Joo. No mä tuon sulle sen tunteen, miltä se voisi tuntua. Otas kiinni mailasta, mä tuun lähelle. Nyt kun sä lähdet viemään, mennään. Noin. Tuo ei tarvi olla noin. Tää saa olla suorana. Noin. Siinä on liike. Just. Joo. Tuo alempi. Noin. Miltä tämmönen? Olisiko tästä hyvä. mukava katella? Ois. Joo, hyvä. Mut mä just sitä, että oota vielä toi, että tää menee niinku. Joo, Tää menee suorana tää. Juu, mut kato. Vielä uudestaan. Mä vien sut. Noin. Ja tää kääntyy vaan näin. Okei. Niin se ei oo tuolla. Okei. Vaan se on tossa kehon edessä. Sitten sä painat vaan alaspäin. Näin. Niin. Juu, sinne. Joo. Että ihan niinku tällainen liike. Niinku, että nostat vaan sen. Periaatteessa paikaltaan nostetaan tuo lapa. Niin se on tän näköinen. Ja nyt se on valmis. Et niinku. Noin. Hienoa. Häh? Nyt joo. Nyt oli hyvä. Paitsi että ainut vaan, että sen pitää vielä enemmän niinku. Ei tarvitse kun Ai, noni. kroppalla vaan. Tää oli erinomainen lyönti. Vähän leveämpi. Nyt saa olla vähän leveämpi stanssi. Ja sä pysyt paremmin tolpillaan. Kiertoo vaan keskivartalosta ja näin. Eiks niin? Joo. Helppo. On. Helppo tää just on. Joo, oota vähän. Nyt kato mua. Mä oon nyt luiden päällä. Nyt mä en oo, eiks niin? Tossa. Niin ei siellä ei olla luiden päällä. Tossa. Eli pitääks mun vielä näin? Noin. Noin. Ei. Sieltä just näin. Vähän, Näin. joo, juuri. Menitkö läpi? Vai heititkö lavan tonne vaan? Heitin. Joo. Ilkeä peli.
On kyllä, tää ei anna armoa sit, ei yhtään. Heitäs mulle Petteri välillä vähän madonlukuja. Joo. Tää on niin sanottu pokiliike, pitkälyönti tuplapokiliike, Joo. kun tää hyppää tänne. Joo. Koska mä oon lyömässä tohon suuntaan. Ja mä haluan lyödä tohon suuntaan noin päin. Joo. Nyt mä oon edelleen ja sit tuolta vasta auki. Ja toi on mulla niinku varmaan kaikissa noissa rautalyönneissä, koska mulla tuppaa menemään vähän vasemmalla. Oikein jalka, kun on vahva, niin se halusi toimia vaan näin. Joo. Ponnistaa niinku Eteenpäin. tohon suuntaan. Niinku varpaita. Juu, silloin pysyy jalka. Juu, nyt on ihan eri meininki. Juu. Ihana. Mulla on myös pizzeri tässä, että me joudun lyömään. 5-8. Kokeillaan vaikka sillä. Joo. Kun mun 50 on tuolla. Joo, se on hyvä. Tän voi vetää sun vauheille helposti. Täällä joutuu pikkusen lyömään. Ei, hyvin vähän. Noin. Huomaatko, kuin suorassa on? Ihan suora. Aika hyvä lyönti. Tosta Joo, saa hyvin siihen kutattua. suuntaan. Siis näin päin, että se menee ensin tohon ja sieltä tulee. Joo. Aina jos se lähtee tuolta noin, niin mun koko orientaatio on muuttunut. Niin eli tämä on oikea liike. Vielä näin päin, tonne päin. Juu, sinne. Ja sitten sieltä kautta. Nyt kun me lähdetään tästä, niin me halutaan vehettä piiloon. Joo. Me halutaan pitää se piilossa. Mennään läpi ja esitellään vasta tää Joo, koko okei. homma. Toi on hyvä selitys. Toi on hyvä selitys. Mitä me keksillä mulle sitten, että mäkin tajuu, kato nää. Ei me voi, mä voin kertoa sille, mitä rouvan kanssa on käyty läpi, että mitä heilutellaan. Joo, toi on hyvä. Toi on hyvä ohje. Noin. Eikö? Juokse vähän. Se on sulla up and down. No selkeä. Se oli Jalkatoiminta. Mitä? Jalkatoiminta on parempi. Hei, kun toi on älyttömän vinkki, kato, kun mä oon tässä ollut huolissaan siitä, että mun täytyy kato vaihtaa puolta. Ei tarvi, kun Ei kato, kun mieti tätä, tää lähtee tää nyt. polvi on kato huono. Joo. Mutta sä saat vetää silloin, sen kun tänne jos vaan. mä käännän sen näin paljon, se tulee helvetisti enemmän kääntöä. Nyt kun mä vedän tämän tästä näin, niin kuin sä sanoit, niin, Ihan eri liike. niin ei tässä ole Kato mitään nyt, hätää tää tämän jalan lähtee kanssa. ihan mihin saat. Ota vähän tonne päin, ettei tää voi lähteä nimittäin siihenkin suuntaan. Nyt mä menen näin. Joo. Tää on niinku semmonen pokiliikkeiden äiti. Mä oon tonne siis Näyttää menossa. ihan just siltä mun lyönniltä, joka Mä lähtee. olin tolle lipulle kuitenkin menossa. Niin. Noin Ja- mulle käy silloin, kun lähtee oikein Joo. päin helvettiin. Juu. Just noin käy. Ja se tulee just siitä, että mä oon kääntänyt koko orientaatio tohon suuntaan. Mä haluaisin tohon asti pitää noin ja sit anna mennä. Ja nyt jos sä katot, niin tää toimii eri tavalla. Kyllä. Osu jotanko? Osu. Erittäin hyvä. Niin. Oli kyllä niinku kuningasneuvo taas sulta, Petteri. On kyllä ihmemies toi Petteri. Oh. Mä täällä pizzellä nyt ei haittaa, kyllä täälläkin menee. Ei, mutta sama liike. Sama liike. Piilos ja sit tosta. Joo, ja ihan loppuasennossa vasta esittelet. Joo. Noin. No nyt sä pysyt paljon paremmin linjassa. Joo, ei kun tää pizzeli menee pitkälle, ei sille voi mitään. Tässä lyödä ihan alle ranteella, että se nousisi tonne ylös. Noin. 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 Vähän tasoitetaan. Niin siinä on, kato, vähän noita jyvejä, niin se tulee uudestaan. Aina omat jäljet korjataan. Noin. Kenttä pysyy kunnossa, kivempi treenaa. Kyllä toho... Noniin, siinä on niinku saatu oikeastaan golfin kaikki perusasiat nyt Petteriltä haltuun. Ensin putti ja sitten chippiä ja vähän pitsiäkin. Ja pitsi nyt ei ole loppujen lopuksi enää sitten isosta lyönnistäkään paljon eroa. Siinä on perusasiat ihan sama. Ja varsinkin tää tämmönen vähän pidempi pitsi, niin siinä on jo... Mennään tässä vähän kauemmaksi, vähän enemmän vielä jalkoa mukaan. Mutta aina ne tukee vaan ja sitten ne toimii, ne reagoi. Että on tosi hienoja lyöntejä, mutta niin kuin nähtiin, niin Uudekselta on aika paljon muistettavaa. Ja mäkin yritin pitää yksinkertaisen asiat, että tässä on niin kuin miljoona eri tapaa opettaa ja kertoa, mutta ne peruslainalaisuudet on, että me pitää olla pallon paikka, linjaukset, kehon kulmat, grippi, sellaiset, että se antaa mahdollisuuden tehdä hyvä golflyönti. Ja sitten on kiertoliike. Tässä ei paljon tarvitse vauhtia. Ja sitten se katse. Se katse, hitto viekö, se katse pitää kyllä pitää seuraavaksi näin.
Niin, katsehan saa lähteä siirtyä silmät, mutta heti kun me ruvetaan siirtää koko päätä, pääkin voi liikkua vielä täältä alakautta näin, mutta heti kun se rupeaa kääntyä tälleen. Onhan se muutakin, jos esimerkiksi talkkaa jotain, niin onhan se parempi, että sun silmät vaan, ettei pää rupea pyöriä, kun sen näkee heti. Aivan. Niin. Niin sitä on ihan hyvä oppi mulle nyt. Very good. Mutta hyvä lähtö. Jatketaan ensi viikolla. Ensi viikolla. Jatketaan ensi viikolla. Tästä tulee vielä ammattikolppari. Loista. Kiitos. Kiitos. No niin, on tilanteita, jossa pallo voi 2 kertaa leikata saman estealueen rajaa. Eli tässä tapauksessa, jos lyönti tulee tuolta suunnasta, se käy veden päällä, tulee tästä kuivan kannaksen yli ja tulee takaisin estealueelle, niin tai monesti mietitään, että hei, minnekästä se joutuu tai saa dropata. Niin sääntö on aina se, että se paikka, mistä viimeiseksi pallo leikkaa estealueen rajan, on se referenssipiste, mistä aletaan mittailemaan tai mihin saa dropata. Eli tässä tapauksessa ei tuolta, missä se tuli ensimmäisenä, vaan tästä kohdasta, mistä se leikkasi. Ja täällä on se paikka, josta saa ottaa 2 mailla mittaa tai mennä lipulle taaksepäin. Ja toinen asia, mitä monesti kanssa mietitään, että kun tässä estealueella nuo merkinnät on kuivalla maalla, eli jos tässä tapauksessa pallo tuolta päin pelattaisiin, pallo tuli tälle puolelle, tulee rantaan ja jää siihen tai valuu takaisin veteen, niin se pitää leikata tämän puolen raja, jotta tälle puolelle saa dropata. Muuten se viimeisin, niin kuin tässä tapauksessa, on sillä toisella puolella sitä estealueella. Eli muistetaan se, mistä viimeksi menee, niin sinne mennään droppaan. Yleensä se ylittää vain se yhden kerran, se ensimmäisen ja viimeisen kerran se estealueen raja, mutta aina se viimeinen piste on se referenssipiste. Ja nyt katkolle. Ja nyt palataan Viurilan golfklubille, jossa minun ja Aleksin reikäpeli on tasatilanteessa. Eli jälleen kerran selkeä par 4, pikkasen noustaa ylämäkeen korotetulle greenille. Avaus kannattaa lyödä väylä vasempaan reunaan, silloin ei tule nämä männyt lyönnin eteen. Tietty täältäkin nostaa nätillä vetsillä niiden puitten yli. Selkeä väylä. Ei kannata lyödä kylkkäriin, se on takametsässä. Mä yritän lyödä semmosesta 80 johonkin tohon noin, josta 30 suurin piirtein matkaa. 180 jossain tossa. Joo, niin mä yritän semmoisen lyödä. Se on hyvä. Ei ole huono peli. Joo. Lyödään semmoista. Lyödään molemmat semmoista. Joo. Ja sitten nähdään, kuinka tämä toteutus onnistuu. Hyvä on, meidän sisällä hyvin. Aleksi lyö feidillä juuri minkä lupasi. Ihan keskellä. Niin. Ja minä lähden hakemaan droota, rauhallista ja teen minkä lupaan myös. Varmaan aika samoin. Joo, aika samoin. Haluat olla vierekkäin. Siinä ollaan. Harvoin molemmat avaukset menevät sinne, minne pitikin ja mihin luvattiin, mutta siellä ne ovat. Ensin jatkaa Aleksi. Vähän oli paksu. Marttu vähän lyhyt. Hyvä tiepoppu. Joo, mutta Iso mäi. lyhyt se oli koossa tuohon. Herran jes. Olipa huono. Aika samoin ollaan molemmat taas. Lyhyt! Lypa. Minun korkea zippipudun yli päätyy greenille. Mene. Vähän parempi, mutta ei hyvä Oli sekä. parempi jo. Aleksin paariputti kiertää kohti reikää, mutta ei aivan uppoa. Bogi annettu. Minun paariputti ujo. Valmis on. Se meni iveniin se. Joo. Ei olla kumpikaan upotettu yhtään tuommoista. Ei olla. Eli vuorossa on Viurilan mun mielestä hienoin par 3. On kaitettu vähän noita kallioita tuosta esiin, että jos vetää lyhyeksi, niin kivasti pomppaa vielä tuonne greenille. jos haluaa missata greenin, niin kannattaa tuolta vasemman kautta. Toki se voi osua sitten pallo tonne tammeoksiin ja pysähtyä siitä ja vieriä sitten bunkkeriin. Viettää oikealle taas greeni. Nyt näyttäisi lippu tänään olevan tuolla takana. Mutta jos sä kun lyö tonne vasemmalle missään, niin sieltä se pomppaa melkein greenille sitten. Joo. Satku greeni eteen ja sitä 4-5 taakse. Eli jos Eli lippu on lippu on takana, oikeastaan 30 ainakin. Joo, lippu on 130 varmaan. Katsotaan kiikaa. Ja taas lyöntipaikkakin on aika edessä. 111.
Minun avaus menee hieman pitkälle ja vasemmalle. Aleksi vastaavasti jää lyhyeksi ja vierii bunuun. Kato, jäi lyhyeksi. Jumakauti. Kovassa tuulessa pelaaminen on hankalaa. Minä siis hieman yli ja Aleksi bunussa. Aleksi saa aloittaa lyömisen. Ja käyttääkin siihen putteria. Jäi vähän vajaa. Pikkusen. Ja minulla on kova alamäki. Ja menee pitkäksi. Meneepä pitkälle. Ja vaikea tuohon sitä jarrua saada. Omasta mielestä oli just oikea vauhti. Niin. En edes yrittänyt hiljempaa. No, Green oli vähän eri mieltä. Se oli todellakin eri mieltä. Aleksi laittaa puttinsa ohi. Niin minulla on vielä voittoputti, mutta miten sen kanssa käy? En laittanut. Et laittaa, se on vaan. Se ei kääntynyt. Näin tämäkin reiki tasataan. Joo, eli sitten on meidän seuraava Dogleg Par 4. Niin kuin taulusta näkyy, niin tuossa ennen tietä kaikki metsäalue on auttia pienellä feidillä ja luo tänne näin, niin pomppii jo väkisinkin 100 lätkälle ja siitä pikku nosto tonne. Aika vaikea, jos lippu on laitettu tonne bunkkeriin taakse, niin tää on tosi vaikea kriini sitten vielä. Joo. Jos avaus suuntautuu tänne, että oikein kunnoslaissi tulee, niin täällä on 6 lyöntipaikka, niin silloin olisi kyllä hyvä huutaa for. Minä yritän sitä feidiä. On piikki suora. Mutta se on varmaan aika ok. Ai jumalauta. Kyndilä tuli, mutta se on varmaan pelissä. Ja niin se pallo löytyy. Ei ollut autissa. Aleksi on tien vieressä ja minä siellä 100 sisäpuolella. Ei huono. Ei todella ollut. No sitten Aleksi laittaa hienon lyönnin. No lähde Greeni. 10 metriä kriinistä. Oho. Erinomainen. Ei jää lyhyeksi. Ja tuuli vie todella kovaa. Suoraan bunuun. Hirveä puuska tuli ihan just. kauhea toi tuuli. Ei sit just alkoi kauhea puuska. Se otti sen kiinni. Ja hyvä lyönti bunusta antaa vielä pieniä mahdollisuuksia. Mutta sieltä tulee herra On Valavuoren putti ja on komea. Ois se voinut tietenkin mennä. Ois voinut. No mulla on tasottava tästä. On varmaan saatu. On. Tästä lähtee tasottava. Eikö Turhapulo tehnyt näin? Joo. Sääntöihin tuli semmonen pykälä, että palloa saa löydä vaan niinku niillä pinnoilla, jotka on tarkoittu mailan lyömisestä. Oliko näin? Kun Onks toi hylätty jengi nyt? rupesi keksiä tommosia. Joo. Ja sillä tasoihin. Joo, tällä tasoin. Jos nyt No ei vihdoin meillä ole yhtään tommoista säkitettä. Ei oo, ihan todella heikko. Katsotaan, jos tästä lähtisi pikkuhiljaa. Nyt olisi hyvä upottaa 3 metrinen. Kyllä. Kyllä se säkitti, kun oli pakko. Niin. Tasois ollaan. Tasoihin. Okei, ja taas on tommonen kevyt doglegi oikealle tuolla kulman takana. Täällä vaan niin koko ajan autti. Toki se ei tule helposti peliin, että saa olla aikamoinen drive, että pääsee auttiin. Ja helppo kriini, niin kuin kaikki meille. Tosi helppoa ja haastaa, joo. Kiitos tästä. Bunkkeri vaan, niin siinä ennen kriiniä toi väyläpunkkeri ei paljon tule peliin, niin jos vähänkään normi drive saa aikaiseksi 107-8 siitä yli. Joo. Kaikki näkyy mitä tässä Joo. on. Tää näyttää ihan kunnon golf-päälle tästä, kun katsoo. Ja tässä pitäisi tehdä se eka pörö kyllä tänä Joo. päivänä. Niin. No, hyvän näköistä nuo teidän uudet valkoiset hiekat. Tälle reijälle saan hyvän drivin. Se on siellä, missä pitää. Aleksi kaivaa driveria esiin ja se lähtee Joo, taas sinne feidille. oikealle se auki. Feidi tuli, sinne menee puiden. Raps. Mutta onneksi puu heittää vähän ulospäin ja Aleksilla on ihan hyvä jatkopaikka. Tosin lievästi haastava. Kallistus ja raffi. Lyönti jää vasemmalle ja lyhyeksi. Minun lyönti on hyvä. Tuo on hyvän näköinen. Pikkusen lyhyt tuuli pysäyttää se, mutta Jää se lepää. 2 metriä vaan. No ihan oikein, se on hyvä. Sulla on 4 metrin birdie putti. Joo. Ai kun se Jäi on vähän lyhyt! Vähän jäi. Voi Uuno sun kanssa. Mutta apila purasee välillä. Joo, en mä saatu vasta. Aleksi heittää ulkoa hyvän putin No ei oo huono. ja päätyy niin lähelle, että bogi on saatu. Minulla on birdie putti Siellä päin.
Joo, kyllä sä sait se. Reikä sulle. Yes. One up. One up. Joo. Tultiin takaysi haastavimmalle par neloselle, ainakin lyhyelyöntisille, pitkälyöntisille ei kovinkaan haastava, kun lamme yli voi lyödä tuolta noin vähän oikasta doglegia 190 tonne, noin 170 tosta kohtaa yli ja rullii tonne 100 pätkälle. Auttiminen täällä ei tule oikeastaan peliin mitenkään. Helppo kriini, taas kerran, aika tasainen. Ne on todella helppoa. Ilman kanssa tullut niin hyviä putteja. Joo. Täytyy lähteä työntämään tuosta yli. Nyt on kyllä niinku haastavat paikat, koska hybridilläkin periaatteessa jos lyöt suoraan, niin menee tuolta puhki. Tänne pystyy vetämään ihan hybridillä. Niin, pitäisi pystyä vetämään. Herra jestas, jalka pyörähti. Joo, mutta jää peli. Joo, jää. Ei vittu, kun Aukeaa, tulee pitkä matka, mutta oi. pelis on. Minun avaus oli aivan surkea. Aleksi on suht koht ok. Minulla on erittäin pitkä matka jatkaa. Mutta päädyn sieltä sen verran hyvin, että saan sitten 3 nostettua palloa peliin. Mutta Aleksi on huomattavasti paremmissa paikoissa. Tästä lähtee Aleksin 3. lyönti ja paari on saatu. Päältä meni. Rohkeasti hait se kyllä. Pakko oli hyvin. Ihan oikein. Mutta hyökkäys ei kanna hedelmää. Ja Evenissä. Evenissä taas. Tässä hyvin selkeä väylä taas, oikealla menee koko ajan autti. Tilaa on driville enemmän kuin monella kentällä on 3 väylää tuossa välissä, mihin voi drivea tässä väylällä. Punkkerit on sillä lailla, että pitkällä lyönnillä pääsee toisen punkkerin yli ja sitten on vielä 2.20 kuitenkin greenille. Että Joo, ei tässä tuulessa niin 2 lyönnillä niin hyvää yötä. Tässä on järkevää pelata niin, että pelaa sen väylälle niin kuin kuuluukin, sen jälkeen nostella omalle taso, mistä on hyvä lyödä, jos on 100, niin lyödä siihen. Ja sen jälkeen greeni, noi punkkerit on meidän kaikkein pahimmat. Siinä on nousu sinne greenille sen verran paljon, että jos sä et saa sieltä punkkerista ylös sitä, niin se tulee aina takaisin punkkeriin. Okei. Ja sitten taas toisaalta täällä ei kannata lyödä kyllä kauheasti pitkäksi, se viettäisi taas tänne takaisinpäin toi greeni aika kovastikin. Niin tässä on nyt semmoinen greeni, että jos on lippu oikein pahassa paikkaan, niin tässä on vaikeuksia. No niin. Nyt Aleksi lyö kelvollisen avauksen. kunnon power fade sinne. Joo, se kääntyi vähän mutta se on ihan ok. Se oli parempi, niin. Että se kääntyi, oli kaikki pois seuraavasta lyönnistä. Se on totta. Tommoinen. Nyt oli kyllä nappiosuma. Kyllä toi menee. Se oli hieno lyönti. Se on keskellä, Mittimo vaan. Mutta sekään joku 200 saa teistä nyt ihan hirveästi hyötyä. Niin. Aleksilla on paarivitosella hyvin anteeksiantava jatkopaikka ja minullakin on paristaa vielä perille. Ihan hyvä on. Tyynellä ilmalla rauta 3 jaksaisi perille, mutta ei taida nyt toimia. Kato kun kääntää hyvin nyt. Nyt oli aika nappiosuma he. Nyt oli hyvä. Nyt mä oon siinä jossain 40. Pääsee nostaa kivan siihen. Hyvä osuma oli. Onko Bunuvaara? Helvetin hyvä lyönti, mutta Taisi mennä suoraan bunkkeri. Siis, se otti siis ihan käsittämättömän paljon toi tuuli. Joo. Minulla on pikkunosto jäljellä vielä ja saan sen aika kivasti sinne lipun tuntumaan. Oli hyvä. Suoraan golfi oppikirja. Aleksi jatkaa putterilla bunusta lyömistä. Katsotaan kuinka nyt käy. Hyvä on. Ihan älyttömän hyvä. Kääntyy enemmän. Pikkasen enemmän. Oho, kato. Joo, se alamäki oli niin kova. Jää vielä tekemistä. Paari. Sulla on paari siinä tulos. Mulla on paari tästä kuule tekeillä ja jos mä säkitän, niin mä vaan sulle paine. Se on kova temppu, jos teet. Ei se jaksa! Siinä on paari annettu ja tässä on vielä Reijan voittoputti. Kyllä! One up. 3 jäljellä. Okei, tässä on takaisin tämmönen korkeusero, par 3, eli aikamoinen ero. Sieltä lyödään paljon ylempään kuin mitä greeni on, eli varmaan tarvii ottaa aina vähän pikkasen lyhyempi. Toki teillä on tänään aika tuulinen keli. Joo. Voi olla pahat. No nytkin on vähän vasta tässä. Joo. Jos sokettiin vetänyt tähän mennessä, niin tässä ei kannata. Meidän asia menee sitä auki. Mä oon vetänyt. Okay.
niin sitten No muut sun ei enää tarvitse. Muut puuttuu se. Nyt se näkee lippuakin tuolla vähän noiden puskien katajien takana. Joo. Siellä. Ja tässä on varmaan taas helppo greeni. Tässä on helppo. Joo. Tää on helppo. Siinä on ehkä vähän piilokallista. Ehkä Se on vähän. aika helppo. No, se ero siinä noista muista. Avausten jälkeen tilanne on se, että herra Valavuori on greenin etuosassa, minä lipun mittaisena, mutta oikealla puolella. Tuo sankarin viittaan tarjolla. Nappa yksi tämmönen 6-metrinen säkki. Se tulisi hyvään paikkaan, koska Aleksi on yhden down. Pitkä keskittyminen. Ei kun se lähti aivan perseeseen. Ja tässä on Reijan voittoputti, Ai kun tulee hyvin. mutta Oi! hieman ohi. Ei siellä päinkään. Se on saatu. Se meni iveni. Ivenin meni. No niin, sitten on taas selkeä par 4, eli tossa on tommonen kapea ränni, mihin pitäisi osua. Siellä on väyläkin siellä keskellä. Toi bunkkeri on poistettu. Viettää vähän väylä tonne niin kuin vasempaa. Ei bunkkereita ympärillä, mutta viettää myöskin sitten tänne vasempaan lampeen kohti. Toi on kyllä aika kaukana, että sinne nyt ei tule helposti pelattua millään tavalla. Niin se on tehtävä. Jään katsomaan teidän putteja. Joo, mun pitäisi kiri nyt. Mä oon yhden perseessä. No niin, tasotat nyt, niin saadaan viimeisen se ratkaisi. Joo, ratkaisut sinne. Ja en kestä paineita. Ihan päälle, löit mä. Aivan päälle. Johtoasemassa ei vaan pää kestä. Aleksi lyö hyvän lyönnin. Avausten jälkeen minä ihan lyhyenä päälle lyönnillä ja Aleksi hyvällä paikalla. Yritän hyökätä isolla raudalla, mutta ei se oikein apilasta lähde. Ollaan ihan hyvä. Mutta Aleksikin Vähän lyö paksu. hieman paksu. Joo, vähän se on lyhyt. Minun seuraava lyönti on hyvä. Hyvän näköinen. Tuli hyvä. Jes pääsee vielä ylämäkeen puttaa. Se on ihan hyvä. Joo, tosi hyvä. Vitsi se muuten kiersi kauniisti tonne. Kato. Aleksi laittaa chipin ja Se on lyhyt sekin taulu. on lyhyt. Se on lyhyt, kun sä et usko siihen. Se, ei nyt tule alamäki vielä. Ei se mennyt. Pysähty. Aleksilla on tekemistä, mutta hän laittaa erinomaisen putin. Minulla on vielä mahdollisuus tasoittaa, joten mentäisi viimeiselle jälle one up, mutta Joo! Se olisi voinut mennä. Se oli ihan linjassa. Joo, se on hyvä. Se oli ihan linjassa. Oi. Se on iveni, hei. Se on hyvä. Oli hieno putti. Oli kyllä kova, 8 metriä. Oli todella kova. Todella. Se ei ollut mikään niinku suora, vaan se oli... Ei, se oli ihan hieno. puta. Ja just hyvä mitta se, just niinku... Joo. Noita on kiva, jos noita saa yhdenkin kierroksen, että tulee Joo. niinku jättebraa fiilis. Ja hyvä, aika kova paikka. Oli. Vuorossa meidän viimeinen väylä, pari 5. Tilanne tasa. Kyllä. Tilanne on teillä tasan, mikä hienoa kuuli huudosta. Tämä on meillä semmoinen väylä, kun jakaa sitten niin kuin mielipiteet. Joidenkin mielestä tämä ei sovi niin kuin meidän kentän henkeen lainkaan. Ja joidenkin mielestä tämä on just se kaikkein paras väylä. Eli kun täältä lyödään, nyt tässä on tämä ensimmäinen alamäki tässä näin. Niin täältä lyödään yleensä sitten keltaiset, lyödään drivea, kun on pitkä drive, niin voidaan lyödä tänne meidän 150. Mutta se voi sitten osua myöskin näihin puihin, ja lipsahtaa tonne. Risk and reward väylä. Sitten kun ollaan täällä alhaalla, niin sieltä kun katselee tämän seuraavan kumun yli, siellä näkyy tämmönen kellotorni tuolta meidän klubirakennuksesta, niin se on hyvä tähtäyspiste silloin. Ja Friini viettää taas pikkasen tonne vasemmalle. Mutta no, riippuen lipun paikasta voi olla tämä helppo tai vaikea Friini. Mutta tonne niinku vasemmalle mettään se ei karkaa kovin helposti. Ei. Mikä se vierimän raja on? Pituus on suurin? Se on oikein, se on tässä paikassa. Ei joku tuonne 170 riittää. Joo. Joo. Joo niin. Aleksi avaa ensin ja lyö juuri sinne vasemmalle metsän puolelle, mihin ei helposti pitänyt mennä. Minä otan rautaa käteen, koska 170 pitäisi riittää. Se on varmaan ihan hyvä. Lyöntien jälkeen Aleksi siis vasemmalla puiden välissä ja minä siinä alamäessä, mihin pallo vähän jäikin. Ja nyt Aleksin jatkolyönti. Se on hyvä. Eikö se ole ihan jees? Ja minä tosiaan jäin alamäkeen. Tuomittu epäonnistumaan alamäkilyön. Mut kunhan nyt vierii johonkin. Lyönti lähtee ihan hyvin. Älä me puhki. Ei se puuhu me. Kimpoo sinne ihan hyvin.
Kun mulle tonne piti mennä. Kun mulle piti mennäkin. Aleksi laittaa tiukan matalan feidin. Hyvä. Ja minä nostelen siitä kummun päältä. Molemmat jäivät lyhyeksi. Minun chippi menee ihan hyvään paaripaikkaan. Sitten kun on 30 raivari Texas vesi. 30 metrin putti. Oikein kautta voimakkaasti. Ja tällä putilla on todellakin merkitystä. Viimeinen reikä ja tilanne on tasan. Ja lisäksi Aleksi halusi löydä 10 vedon. Tosin ei ole vielä tietoa, onko se 10 kiloa vai ei. Ja sinne me päädymme aika lailla vierekkäin. Aika sama pelikirja. Aleksi aloittaa paariputtaamisen. Vähän ujo. Ihan helvetin ujo. Paa tän sisään, niin sulla olisi vähän painetta. Ei! Ei jumalauta. Ja mä lohdutan sua, että mä vedän tän sisään, niin sillä ei ollut merkitystä. Joo. Ei vähän kääntyä enemmän. Ei. Joudut puttaa vielä. Ai kuinka. Kiitos. Kiitos. Olet missannut tuon. Meni tiukoille. Tiukoille meni yhdellä veit. Mut hei, kiva peliä on. Mä oon sulle 10 velkaa. Mennään kumpille. Keskustelemaan asiasta burgerin ääreen. Joo. Mitä hyvää täältä saakaan. Ja pelivelat pitää maksaa. Joo, saman tien. Nyt siirrytään ravintolaan ja samalla selviää, onko se 10 euroa vai 10 kiloa. Täällä on pöydät notkuvat ja ravintola on erittäin viihtyisä. Mutta nyt sitten itse peliin. Noniin, kierros on käyty. Istutaan täällä Viurilan kartanon ravintolassa. Täytyy sanoa, että oli kyllä mukava kenttä. Kiitos. Niin mä itsekin kuvailisin meidän kenttää sanalla mukava. Joo, siis niinku, ja sitten ei suinkaan helppo. Siis niinku, että mulla ainakin oli, kun ei tuntenut kenttää, niin oli välillä semmosia niinku pieniä vaikeuksia, varsinkin greenien kanssa, kun ne näyttää siltä, että ne olisi helppoja, mutta ei ne sitten ollutkaan. Aika paljon vedettiin semmosia vähän ohiputteja, vähän lyhyitä. Todella paljon. Sitten kun mä sanoin, että ikävä kyllä ollaan pelattu, että tarkoitin siis sitä, että kun hävisin viimeisellä reijalla tämän meidän rahakisan, että täällä on lompakko. No niin. Täällä on lompakko. Mitähän sieltä tulee? Mutta ei tullut kalliiksi onneksi tossa. Ei ole. Isot rahat tuli. No, mutta siis ihan hemmetin kiva kenttä pelaa. Oli, siis kerta tosi kaikkiaan. kiva kenttä pelaa. Ja nyt kun mä itse tosiaan asun talvet siellä Espanjassa, niin ihan verrattavissa niin kuin niihin kenttiin siellä. Et tosi kiva lyödä joka paikasta. Ja greeneissä oli oikeasti tarpeeksi haastetta. Näytti monet greenit siltä, että ei ole mitään kallistuksia. Niin, ja sitten huomaa, että eipä. lähtee. Eikä yhtään siis tyhmää väylää, kun monilla golfkentillä on siis oikeasti typeriä väyliä. Niin, se on siinä väkisin tehty. Niin, siis niin kuin, tavallaan, että niitä kiusataan meitä pelaajia. Täällä ei ole yhtään semmoista väylää. No. Et vaikka haastetta, niin ei ole semmoista tavalla, että sä et voi päästä 2 kriiville vaikka. Tai... Joo. Ei. Tosi kiva kuulla. On aina tämmöisiä kehuja on kiva kuunnella tässä näin. Ja mä kattelin teidän pelaamista, niin ihan hyvän näköistä se pelaaminen oli. Että... Meillä oli siis molemmilla oli yksi eikä mieheen, kun oikein kunnolla sössittiin. Mutta no, aika solidia siis. Oli siis semmoista ihan golfin näköistä toimintaa. Bogi taipui vähän enemmän bogin puolella, mutta paareja tuli paljon kanssa. Se on kuitenkin golfia. Ja sitten muutamia tuplia tuli, mutta siis kyllä se vaan takaisin varsinkin alkoi itsekin näyttää taas golfista. Niin, kyllä. Ei mitään, otetaan välihuikka hienolle kentälle. Kiitoksia. Kiitoksia Tervetuloa uudestaan. No ihan varmasti. Pistetään vähän pahempaa paikkaa lippujen. Joo, ja mä otan ensi kerran omat mailat mukaan. Tepolle kiitokset mailan lainoa. Kerrotaan. Ja sitten meillä on niin kuin aina perinte tässä, vaikka nyt oli toi sivurahapelikin, niin meillä on aina silleen, että häviäjä ottaa... Sua hymyilytti nyt. Häviäjä ottaa jonkun tämmöisen pienen sanktiojuoman. En tiedä mitä on teidän keittiön velhot tuohon laittanut, mutta näyttää aika pahalta. Ja... Mä olen 44-vuotias, siis keski-ikäinen mies ja... Helvetin. Ei ole alkoholia, mutta ei ole kuulemma hyvä. Ja palauttaa mun muistot. Oliko hyvät aromit? On joo. Siis alkoholia mä en edes jois. Mä oon 4,5 vuotta ollut juomatta, mutta tää muistuttaa mun... Siis tulvii muistot mieleen Pelkokerran ohjelmasta 15 vuoden takaa. Ne on ihan hirvittävä hajusta. Siis täällä kelluu. Joo, tää siellä kelluu. Meillä on vähän noin samat ongelmat, kun mä tein Yllätyshulluja 8 vuotta ja sitten vielä 1 vuoden Robinsoniin. Kaikissa syötettiin aina jotain. Aina jotain. Mutta olisiko tosiaan, jos sä olisit hävinnyt, niin sä olisit juonut juomaan? Mä olisin juonut tuohon. No mä vedän tän sitten. Ykkösen.
Pysyykö sisällä? Vähän ilme muuttuu. No kyllä ne pysyy tuolla. Tämmönen, ei toki mitään. Saapa ottaa kokista. Anna mennä vaan. Aika kitkerä vaikka. Toinen jälkipotku oli selkeästi. Viipyilevä. Aika hyvän näköinen. On loistava. Siellä keittiö on loihtunut meille tämmöiset jonkinnäköiset klubileivät tähän. On muuten hyvän näköistä. On hyvän näköistä nyt kyllä. On muuten niin hyvä, että voidaan syömään kun jäähtää. Näin tehdään. Joo. Hei, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia tosi paljon. Ensi viikolla me pelaamme Porvoo golfissa ja sinne minun pelikaverikseni tulee yksikätinen golfari Juppe Lapiolahti. Ja Petterin kanssa pääsemme jo täyteen lyöntiin.